Vittu se on säät näköinen äijä, vittu tää. Joo, mitä vittua? Stranded-tiippi, oh my days. Pelli meidän reppu. Vittu tää peli on perseestä, voinko tää vielä riiputella vittu? Oi! Mitä vittu? Okei. Vitun goofy, me käytti päkkärin just. Vetikää hypyllä siitä. Oi oi! Vetikää hypyllä. Oi Oi, tuplapäkkäri. Mitä vittua? Mäkin saa jotakin vitun pähkinöitä. Vittu mä syön ne. Tää voi juu. No, on pähkinät veetty nuomariin mukavalla. Kiitos. Tönin mua vittu. Sulla Naru ei tonne. oo välttämättä tarpeeksi pitkä. Ei oikein. Joo, se vähän niinku tuota noin Siinä meni puuttuu. meidän toinen rope-kännön. Oi vittu! Kato taakse, kuvittele tähän se yksi sauna. Mulla on energiajuomaa, let's go! Ai vittu! Tää biisiä saattais Ai! Venä. Sua päällä tapaa. Ropeensa ei mene stamina. Saat sä joku efekti? No over. Sai, mutta ei se kestänyt kauan. Tää Joo. Onpa komia pää jo. Kerta kaikki. Moro pojille. Tukka nää hulluksi, kun nää 3 aamu. Vittu twiikkaanko mä? Ne silogit oli vähän liikaa. Oh my days! Mä veikkaan sienet teki jotain muutakin. Kere. Niin. Vasemmalle. Häh? Sinne. Siellä missä on savua. Taaksepäin. Savua tonne! Missä vittu? Siellä on savua pilvassa. On metsä sokii. En mä vittu mitään vitun savua nää. Sen vitun kiven takana on savua siellä. Näköjään. Kerta kaikkiaan vittu näkyy oleva. Mies on ihan sokea. Kuin mustaksi sitä voi vettä? Varmaan ihan musta. Vittu mitä Tällä kertaa lähdetään täältä päikkö. Viimeksi Joo, mentiin ei kannattanut syö ihan mustaa marssimälle. Nice. Ja tuli myrkytys. No niin. Pentti, näet sä tuon ison puun tossa ylhäällä olevaa saarella? Kummalla. Tossa on... Siinä on 2. Siinä on 2 toi oikeapuolinen. Mä veikkaan siitä pääsee ylöspäin. Niin tämä... Mä en pysty pinkaan sitä. Nice. Mä uskon me päästään sen. Se näyttää oikealta suunnalta. Ehkä. Check this boy. Kato tuli. Pitääkö mun näpäyttää vaan painaa vaan pohjaan? Mä en tiedä, mä painoin pois. Ei, näpäyttää vaan. Näpäyttää toimii. Kovaa. Ajattele kun joku ois meistä kuollut No, mulla on vähän jännitä, kun mulla alkoi loppumaan stamina kesken. Mietitkö meikö sanonut check this ja päätyykö sankkiin ja kuollut. Check this boys. Heitit pois. No niin. Siinä on joku boksi. Kurset school. Mä en varmaan ota ylös. En mäkään. Mitäs tällä tehdään? Ei vittu mun Joo, backpack. mä Ei, lähden mun karkuun. backpack. Joo. Jaa. No sitähän kannattikin vittu käyttää, voi jumalauta.
Jos siinä lukee Jere Kursen, niin mitä vittua se meinaa? No minä kuvittelen siis sieltä tulee vittu joku unlimited Tuollakin vitun on. stamina, mutta eipä vittu Matuuko tullu. sulla, Ei vittu. matuuko sulla omenat vielä? Ei varmaan. Kyllä sinne muutama. Mä söin pari sieltä No aikaisemmin. mä laitan sinne omenat. Joo. Mä otan tän toisenkin. Noin, se on. Put them through. Mulla ei oo nälä. Joo, mä testaan kaikki. Joo. Täältä pääsee vainilla tonne. Ei pääse kyllä ihan. Tossa, ei vittu tossa menee vaini tohon isoon puuhun. Joo. Mutta ei vittu, et Ei sä vituus. Et Ei sä oo- pärjää, ei oo ei, vörtti. ei vitussa. Ei. Ai vittu. Ui saatana, mäkin otin myrkkyä täältä asti. No tuo lähtee kohta pois. Eipä ollu. Kiitos. Jippi. Täällä on sit semmonen räjähtävä vitu kasvi. Tossa. Okei. Mennäänkö ylöspäin vaan? Ai. Pitäis liikkua Oi! johonkin. Johonkin pitäis liikkua. No mene ylös, no mene ylös. Okei. Ei pääse, ei pääse! Unsuccessfully pulled margin. Pääsin, pääsin! Oi vittu. Ho, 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 ho. Mä kerään vähän staminaa tähän näin tuoks. Ho, ho. Oh my god. Mihin sä... Nice. No ei. Kato vittu, meikäkin päässyt pelliin takaisin, oh my days. Mä tarviin poisonnushommia vittu. No niin, kellä vitulla on meikäläisen trumpetti? Mä actually Se on tarviin. jäänyt. Mä tarviin niin vitusti antipoisonnushommia. Vittu mä kuolen ihan kohta. Ettekä te vitun kyrvät oo jättänyt meikäläisen trumpetteja jonnekin? Ei siellä siellä. Ei vittu. Ei. Hei, kellä mun trumpetti on? Mä kuulin sen. Tässä on jonkun reppu. Se on jonkun reppu. Ei siis se on niin. Hei, Pentti, mä haluan mun trumpetin takaisin. Sitten saatan kuolla kyllä aika nopee, mut toi poisonnusmittari vaan nousee ja nousee. Entäs nyt? No vieläkin, sun pitää kerran vielä käyttää. Nyt on hyvä. Nyt ei oo poisonnusta enää ollut. Kun se vissiin pitää... Juusko! Se pitää niinku kokonaan se Juoksee, juoks. pois. Liikettä. Tossa on puut, tossa on puita, tossa on suoja. Tässäkin on vissiin suoja. Kuinka usein? Tää helvetin, sinä ei oo ainakaan ollut meidän helvetin koneen jäävuori takana, niin oisko sulla? Oh no. On vähän paha paikka, täällä ei paljon suojaa. Tää helvetin, sinä ei oo ainakaan ollut meidän helvetin koneen jäävuori takana, niin oisko sulla? Ja. It's. Ei vittu. Ai. Tää koo. Mä lähden alas. Joo, mä et oo vittu ainut. Mihin helvettiin mun pitää Mä mennä? kuolin. Moro. Ei. Laitoin. Hello there. Joo. Tommi kuoli. Vändelas. En mä tiedä, kyllä te vissiin saatte revattua, mut jos te pääsette tänne. Jos teillä on joku... Oi! first aid. Mitä vittu? Mut teillä ei varmaan first aidia kellään tai mitään. Joo. Ei. Mä oon hengissä! Miten se on mahdollista? En minä vittu tiedä! Mäkin kuolin, mutta... Ai jaa. Ei mulla oo vaimia. Ei se yllä. Kyllä tohon ei. Move, bitch! Mutta loppuu stamina. No mä Ei lopu. Kuutrio meikäläinen. Ropensa ei mene stamina. Eikä.
Ei mene. Oi vittu! Haloo. Mulla ei Mikä, riitä. meillä on black screeni. Nyt mä kuolin! Nyt mä kuolin! Ei mulla oo vaimia. Sen kuut pois. Täällä on vähän... Tuo Jere. Tuo on ihmeellisen Mä näköinen en jätkä. näe mitään. No vittu, sori kun en voi olemukselleni yhtään mitään vittu. Sulla ei oo enää, sulla ei aiemmin sun tekstuuri tossa haamu, se ei oo enää, nyt se on vaan vittu general haamu. Musta tuntuu että mä twiikkaan kun mä näen sut vittu. Onko sun pelikone oikeesti huono? Tuntuuks just vaan siitä? Sun tietokone on Sä tiedätkö, Jere, sä oot in-gameissa kuuluu sun ääni vittu, niin sä katsotaan TikTok-videoita siellä. Se on haamu. Musta tuntuu, että täältä ei pääse ylös. Joo, ei oikein. Pitää mennä takaisin. Ihan passikolo. No ihan turhaa. No vittu. Pystytkö mä nyt läpi? No voi vittu, Nothing starts sä... with O and Jumalauta, kun sä kattoo niitä TikTok-videoita. Vittu Vittu kun harmittaa. Roses Aareiden metsässä kasvaa kanerva. Vittu tiedätkö, Oo. Jere kun se kaikuu se sun ääni. Täällä on... Se oli tässä niinku se oli tässä niinku se tarkoituskin vittu. Mä kuolin. Mä melkein kuolin. Mä oon mä oon ihan almost dead. Nice. Ei nyt ootte kyllä ylhäältäkään päästy yhtään mihinkään. Mihin se Joona edes tipaa? Pystynkö mä revaamaan? Täällä se on. Aa. Mä... No niin, äijät, rule bookki. Rule 0. Never abandon friend in Saanko need. mä tästä? Mä jätän sen tohon. Tos mennään tänne. Ja mitä vittuun pelille tapahtuu? Sä oot ainakin ihan pukannut tohon vittu paikkaan. En mä tiedä onko siinä mahdollisesti. Tää siis nyt liikut eteenpäin. Jos sä liikut vielä eteenpäin, niin sä tiput vuorelta. Eikä ainoa vaihtoehtokin tässä kohtaa. Mene vaan eteenpäin. Mä veikkaan sä et pysty enää tehdä mitään muuta. Mä veikkaan sun pitää vaan tappaa. Nyt noin. Hyvä. Ei vittu, se on vieläkin hengissä. Voi jumalauta. Sä oot vieläkin hengissä. Vittu tää peli on perseestä. Voinko tää vielä riipundata vittu?